Terve. Me ollaan FutuCast. Hyvä jämäkkä aloitus. Mun nimi on Isa Kraut. Kerrankin näin. Kyllä aina ollut tosi jämäkkiä. Tai tosi löysiä. Oot ihan oikeas. Mun nimi on Isa Kraut ja William von der Palen taas täällä mun kanssa. Me ollaan Radio Helsingin studiolla tekemässä tätä introa meidän uudelle FutuCast-jaksolle. Tällä kertaa vieraana Sanni Grahn-Laasonen. Mä tiedän, että tää on. Me puhuttiin siis paljon Sanni Grahn-Laasonen, opetusministeri. Puhuttiin aiheesta, joka on sulle tosi läheinen. Mulle rakas, joo. Tosi rakas. Bittersweet. Tämä on semmoinen niin kuin aihe, mitä mä oon itse henkilökohtaisesti niin kuin vuosia jo miettinyt koko mun oman kouluurani aikana, kun mä koulutussysteemin kävin läpi ja mietin kaikkea, mitä siinä on vikana ja mitä siinä pitäisi uudistaa. Ja oli super mielenkiintoista päästä nyt päättäjän, niin kuin oikein päättäjän kanssa puhua vähän tästä. Ja päästiin puhua siitä, että puhuttiin vähän koulutusleikkauksista, kun se on ollut ajankohtainen asia, mutta se ei ollut se tärkeä pointti, vaan puhuttiin siitä, että missä nykytilanteessa meidän koulutus on, miten sen pitäisi valmistautua tulevaisuutta varten, onko se, pystyykö se valmistautumaan, mitä me tehdään tällä hetkellä, mitä meidän opintosuunnitelmat toimii. Ja saatiin mun mielestä ihan hyvä keskustelu aikaiseksi. Joo. Se, mitä ollaan huomattu paljon kuitenkin niin kuin istuvien ministereiden kanssa, on kuitenkin se, että he joutuu miettimään paljon enemmän, mitä sanoo. Niin. Et ei voi ihan yhtä vapaasti ehkä spekuloida niin ja puhua. Nimenomaan se liittyy paljon siihen niin kuin vallitsevan agendaan, mikä on muutenkin, jota niin kuin, toki kysymyksiin vastataan ja näin. Mutta on se on semmoista villiä spekulointia. Yes, tai semmoista vähän treenattuja niin kuin vastauksia tuntuu välillä. Mä en saanut sitä vielä semmoista, niin kuin, semmoista jättispekulointi. Jakso aikaiseksi, mutta semmoinenkin jakso on tulossa. Mutta tämä on mun mielestä tosi, oli niin kuin kiva oikeasti, on lukenut paljon artikkeleita liittyen aiheeseen, on niin kuin tutustunut, on tämä mullekin, niin kuin, mitä opiskelija, mulle tärkeä aihe, niin on lukenut paljon, on omia mielipiteitä asiasta, niin on siistiä oikeasti istua alas sen ihmisen kanssa, joka näistä päättää. Ja mä uskon taas, että tämä on monelle kuitenkin semmoinen rakas asia tai tuttu asia tämä koulutus, niin kannattaa ehdottomasti kuunnella ja kannattaa ottaa meidät somesta haltuun, @FutuCast, #FutuCast, ja käydä tilaamassa meitä podcast-alustoilta ja arvostelkaa ja kommentoikaa, kertokaa, mikä oli hyvää, mikä oli huonoa, mistä olette eri mieltä, mitä haluaisitte, minkälaisia vieraita, niin tehdään tätä yhdessä ja me halutaan, että tämä kasvaa ja nousee ihmisten tietoisuuteen. Ja olkaa brutaalin rehellisiä, koska rehellisyys on kunnioitusta. Just näin. Näillä puheilla jaksoa. Yes. Suuri kiitos meidän pääyhteistyökumppaneille, jotka tällä FutuCastin kakkoskaudella on BMW i3, joka on BMWn täyssähköauto, sekä Pivolle, joka on kaikkien suomalaisten maksusovellus. Käykää tutustumassa tarkemmin ja kertokaa meille, että oletteko te jo kokeillut. Jee. Hei jälleen kerran, arvoisat podcastin kuuntelijat. Missä osoitteessa me olemme tällä kertaa, William? Joo, me ollaan Meritullinkatu 10 opetusministeriössä ja asianmukaisesti meillä on haastattelussa opetusministeri Sanni Grahn-Laasonen. Tervetuloa podcastiin. Tervetuloa. No, kiitos. Ensimmäiseksi haluttaisiin tietää, että mitä tekee opetusministeri päivittäin, more or less? Klisee vastaus voisi olla se, että joka päivä eri asioita, eli tietysti poliitikon ammatissa ja työssä niin on aika monta tasoa, että on toisaalta tämä virallinen opetusministerin työtaakka ja kuorma ja miellyttävä tehtävä. Ja sitten toisaalta tänään alkaa, kun tämä podcast just nauhoitetaan, niin on ensimmäinen eduskunnan istuntopäivä tämän syyskauden avaus. Ja eka koulupäivä. Eka, vähän niin kuin joo kyllä. Että hallitus on toki ollut kyllä jo töissä koko elokuun, mutta et selkeästi ne eduskunnan työt lisääntyy siellä päässä kaikki niin kuin budjetin käsittely nyt syksyn isoimpana asiana. Ja sitten on tietenkin myöskin kaikki se työ kansanedustajana tuonne omaan Hämeen vaalipiirin suuntaan. Ja esimerkiksi eilen illalla oli valtuustossa, kaupunginvaltuustossa. Jokainen päivä on erilainen. Paljon puheita, erittäin paljon kokouksia ja sitten monimutkaisia asioita ratkottavana. Okei. Okay. Mitkä nämä monimutkaiset ratkottavat asiat nyt seuraavalle hallituskaudelle on opetukseen liittyen, nämä suurimmat kuvat? No, tällä hallituskaudella on käytännössä tehty kaikkia koulutusasteita koskevia uudistuksia, lähtee varhaiskasvatuksesta tuonne korkeakoulu- ja tiedepolitiikkaan. Ja se on tietysti näkynyt, että kun hallitus aloitti, niin taloustilanne oli synkkä ja lähdettiin niin kuin hyvin heikosta
taloustilanteesta, tilanteesta, jossa valtiovelka oli kaksinkertaistunut, valtio velkaantui, julkinen talous ei ollut tasapainossa ja näköpiirissä oli ikääntyvä Suomen haasteet. Työllisyys oli matalalla ja työttömyys pitkittynyt ja niin edelleen. Ja nyt sitten ollaan aika erilaisessa tilanteessa, kun hallituskausi kääntyy loppusuoralle, että tämän hallituskauden aikana yli 100 000 työllistä enemmän ja saavutetaan keskeisimmät talouspoliittiset tavoitteet. Ja tässä toimintaympäristössä, missä nyt toimitaan, niin on viety isoja rakenteellisia uudistuksia läpi koulutuksessa. Jos nyt katson ihan niin kuin lähitulevaisuutta, että mitä tämä syksy vaikkapa tuo tullessaan, niin meillä valmistuu asetus, joka aikaistaa kieltenopetusta alkamaan jo ensimmäisellä luokalla tänne kansainvälistyvässä globaalissa maailmassa kielen opetus. Mistä kielestä puhutaan tässä yhteydessä? Ensimmäinen vieraskieli, joka monilla on englanti, mutta voi olla joku muukin, että kunnat tarjoaa vaihtelevasti mahdollisuuksia, joista perheet pääsee sitten valitsemaan. Okay. Ja sitten on iso asia on tietysti se, että ammatillisen koulutuksen reformi on astunut voimaan. Uusi varhaiskasvatuslaki hyväksyttiin juuri ennen kesätaukoa, nostaa varhaiskasvatuksen laatua, koulutustasoa. Sitten lukiolaki on juuri hyväksytty ja syksyn aluksi tulee tähän jatkuvaan oppimiseen, eli puhutaan ehkä aikuisten oppimisesta, mutta siitä työuran aikaisesta niin kuin uudelleen jälleen kouluttautumisen valtavasta haasteesta, joka meidän yhteiskunnassa on edessä. Joo. Liittyen siihen, me tullaan vähän eri näkökulmasta lähestymään niitä korkeakoulu-uudistuksia varmaan tänään. Mutta mä haluaisin tietää semmoisen, että liittyykö niihin leikkauksiin paljon painetta just siitä, kun mainitsitkin tässä äsken, että oli huono taloustilanne ja näytti vähän synkältä. Niin että se oli vähän, oliko se semmoinen niin kuin nopea reaktio siihen kolme vuotta sitten vallitsemaan tilanteeseen? Nyt eletään vuotta 2018 niin. Siis kaikille vähän kontekstia. No se on oikeastaan pidempi, että voi sanoa, että sieltä Suomi oli lähes 10 vuotta taantumassa. Joo. Ja hitaan kasvun ajassa, että käytännössä niin kuin hallitukset jo ennen tätä, eli edellinen ja sitäkin edellinen, niin joutunut sopeuttamaan koulutuksesta. Ja kaikista muistakin, että on toisiksi suurin toimiala, että valtion budjetissa. Mutta sitten toisaalta taas, niin itse olen niin kuin lähestynyt sitä enemmän siinä pohdinnassa, että millaista tulevaisuuden koulutusjärjestelmää rakennetaan ja mitä sillä niin kuin rahalla saadaan aikaiseksi. Ja Suomessa ne haasteet liittyy pieneneviin ikäluokkiin. Jos ajatellaan vaikka ihan havainnollistaakseen sitä tilannetta, niin meillä on tänä vuonna koulun aloitti 61 000 ekaluokkalaista. Ja jo 7 vuoden päästä, niin ekaluokkalaisia on 10 000 vähemmän. Tänä vuonna syntyy 50 000 lasta. Niin. Ja se on valtava iso muutos, ja ikäluokathan on pienentynyt. Että se tarkoittaa sitä, että kun ajatellaan ikääntyvää Suomea, missä suuret ikäluokat on jäänyt eläkkeelle, hoivamenot väistämättä kasvaa, ja pienempi ikäluokka, pienemmät ikäluokat huolehtii vastuista, niin se tarkoittaa sitä, että Suomen on väistämättä kiristyvässä globaalissa kilpailutilanteessa nostettava koulutustasoa. Jos niin palataan varmaan niin tuohon, toi on varmaan yksi keskeisiä teemoja tänään, jos puhutaan kohta sitten, niin kuin, miten oikeasti lähdetään uudistamaan koulutusjärjestelmää. Vielä näihin leikkauksiin liittyen, niin se totta kai herätti hirveän määrän keskustelua. Se kosketti monia ihmisiä totta kai läheisesti ja näin, ja se on ihan selvä asia. Me päätettiin, että me ei lähdetä siihen keskusteluun, vaan mieluummin kysytään se toisin päin, että mitä olisi tapahtunut, tai mitä sä mahdoton vastata silleen suoraan, mutta että mitä sä luulet, että olisi tapahtunut, jos koulutukseen olisi annettu vaikka 20% enemmän varoja sen sijaan, että oltaisiin leikattu? Mikä olisi muuttunut vai olisiko mikään muuttunut? No 2000-luvun alustahan koulutuksen rahoitus, läpi 2000-luvun oikeastaan niin kuin siinä alkuvaiheet, niin koulutuksen rahoitus nousi voimakkaasti. Niin korkeakouluissa kuin toisella asteella ja niin edelleen. Ja sitten tämä ikään kuin taantuma toi sen pysähdyksen, niin äkkipysähdyksen myöskin valtion talouteen. Edelleenkin niin kuin kääntäisin enemmän katsetta siihen, että miten uudistuskykyinen tai miten niin kuin tulevaisuuteen suuntautunut meidän koulutusjärjestelmä on. Et ongelma itse asiassa, suurempi ongelma on se, että meillä parin viimeisen vuosikymmenen aikana koulutusjärjestelmä on kehitetty melko maltillisesti tai vähän. Esimerkiksi edellisellä hallituskaudella ne isot rakenteelliset uudistukset vaikka toisella asteella niin kaatui eduskunnassa. Et niitä ei saatu vietyä läpi. Samoin on ollut vaikeuksia uudistaa esimerkiksi tuntijakoa eri koulutusasteilla ja niin edelleen. Et mun on pitänyt erittäin tärkeänä sitä, että
koulutusjärjestelmä rakenteita uudistetaan ja että meillä on, nähdään se kansainvälinen kehitys, joka on aikamoisen nopea. Että jos ajatellaan, että 90-luvulla vielä Suomessa perustellusti voitiin sanoa, että meillä on osaavin työvoima, oli korkeasti koulutettuja suhteessa väkilukuun huomattavasti ja niin kuin valtava kilpailuetu Suomelle koulutetuin työvoima maailmassa, näin voi sanoa. Niin tässä vaiheessa ollaan hyvin nopeassakin ajassa parissa vuosikymmenessä tilanteessa, jossa Suomen koulutustaso, korkeakoulutettujen määrä on OECD-maiden keskitasoa tai sen alapuolelle, mikä kertoo siitä, että vaikka meilläkin on kehitytty hyvin, niin muualla maailmassa kehitys on paljon nopeampaa ja siihen on nyt lähdetty reagoimaan. Joo. Ja tämä on ollut mun isoin ongelma, kun puhutaan koulutusjärjestelmästä, että miksi se kehittyy niin älyttömän paljon hitaammin kuin muu maailma. Ja se totta kai osittain liittyy varmaan siihen tapaan, millä me tehdään päätöksiä. Mutta... Joutuuko se myös siitä, että me ollaan oltu ykkönen jossain vaiheessa? Ja ihminen pääsee yleensä sellaiseen mukavuusalueelle, jos tietää, että on paras. Että me tehdään asiat hyvin, eikä ymmärretä sitä, että muuttuva maailma ympärillä yrittää olla paras. No silloin, kun Suomi meni mukaan PISA-mittauksiin ja sai ensimmäiset tulokset, niin silloin niin todettiin, että silloin käytiin sinne valtava keskustelu, että tämä ei voi olla totta, että Suomi on maailman paras. Että se oli vähän niin kuin puoliksi itse ruoskiva se keskustelu silloinkin, että voiko näin olla. Mutta totta kai se on niin kuin valtava kansallinen ylpeyden aihe. Ja edelleenkin musta tuntuu, että niin kuin ehkä unohtuu se, että suomalainen koulutusjärjestelmä on kansainvälinen esikuva. Se on edelleen loistavia tuloksia tuottava, erittäin tasa-arvoinen järjestelmä. Ja meillä on niin kuin kaikki syy olla todella ylpeitä suomalaisesta koulutusjärjestelmästä. Mutta samaan aikaan niin varmasti on niinkin, että ehkä ne niin kuin seuraus siitä hyvästä PISA-menestyksestä on ollut se, että on ollut varovaisuutta kehittää sitä edelleen. Ja sitten mä en usko taas, että on mahdollistakaan ylläpitää järjestelmää maailman parhaana, ellei se elä ajassa ja kehity jatkuvasti. Niin, ja sittenhän se on totta kai pitkälti kysymys myös siitä, että mitä me mitataan. Että me voidaan olla ykkösiä jossain, mutta mä oon ainakin aika vahvasti aina kritisoinut PISAa ja sitä, että se on kiva olla ykkönen, mutta jos mitataan ehkä niin kuin asioita, jotka tulevaisuudessa ei välttämättä ole niin relevantteja, niin onko se hyvä asia? Että faktojen muistamista. No PISAhan ei sitä mittaa. Että okay, PISA mittaa esimerkiksi lukutaitoa, monipuolista lukutaitoa, matemaattisia valmiuksia, luonnontieteitä. Että ne on niin kuin itse asiassa erittäin relevantteja tulevaisuuden taitoja, tämmöisiä perusyleistaitoja, joita vaaditaan. Sitten esimerkiksi uutena PISA-osa-alueena ihan hiljattain julkistettiin ensimmäistä kertaa tämmöinen niin kuin yhteistoiminnallinen ongelmanratkaisu, missä pohdittiin sitä, että miten on, niin kuin hyvin toimitaan tiimissä, kyetään ratkaisemaan ongelmia. Ja Suomen nuoret pärjäsivät myös tässä aivan maailman huipulla. Mielenkiintoista. Piti ottaa esille just, että se ehkä kaipaa kuitenkin päivitystä, että se on matemaattiset, että tämmöiset taidot on tärkeitä, mutta me mennään varmaan kohti sellaista yhteiskuntaa, missä myös niin kuin tämmöiset NS-soft skillsit ja elämäntaidot ja tiimissä työskentely tulee korostumaan entistä enemmän. Ja sitäkin pitäisi mitata. Ja mitataankin, että itse asiassa tämä oli ensimmäinen avaus. Ja niitä... Milloin tämä oli tämä? Milloin tämä tuli? Siitä ei ole kovin kauan, joitakin kuukausi ehkä maksimissaan vuosi että milloin se tuli. Ja itse siinä havaittiin kyllä se, että se vahvasti oli yhteydessä monipuoliseen lukutaitoon. Et itse asiassa se lukutaito sinänsä, ja puhutaan siis paljon laajemmin lukutaidosta kuin ehkä äkkiä käsittäisi, puhutaan niin monilukutaidosta, semmoista kriittisestä ajattelusta, että kyky ymmärtää monipuolisia tekstejä, sisältöjä, lähteitä, niin kuin syvempiä merkityksiä. Ja niin edelleen, niin sillä on valtavan niin kuin oleellinen keskeinen yhteys kaikkeen muuhun oppimiseen. Ja ensi kuussa, tai tässä ihan lähiaikoina, niin kuin lähiviikkoina, tulee ulos sellainen kansallisen lukutaitofoorumin linjauksia siitä, että miten me voitaisiin suomalaisten lasten ja nuorten lukutaitoa ja intoa vahvistaa, koska näemme, että se on niin kuin keskeisin oppimisen edellytys. Joo. Jos kysytään ihan suoraan, mitä sä luulet tällä hetkellä, että onko meidän koulutusjärjestelmä vanhentunut vai onko sillä riski niin kuin vanhentua? Että musta tuntuu, että sitä kuitenkin uudistetaan vieläkin, niin kuin puhuttiin äsken jo, että sitä uudistetaan aika reaktiivisesti. Että ei hirveän niin kuin, tavallaan ne isot linjausmuutokset niin tuntuu jotenkin olevan vähän myöhässä. Että se on hyvä alkaa opettaa koodausta ja näin, mutta se tuntuu, että maailma juoksee niin kuin karkuun nopeammin kuin mitä me mitenkään pystytään uudistamaan niin kuin tätä järjestelmää. Niin, täytyy muistaa, että koulutusjärjestelmä on aika siltä edellytetään pitkäjänteisyyttä. Että jos ajatellaan, että lapsi on nyt ensimmäisellä luokalla, niin miten maailma on muuttunut siinä vaiheessa, kun hän
valmistuu toiselta asteelta tai korkea-asteelta ja siirtyy työelämään, niin siitä syystä tulevaisuuden koulutusjärjestelmässä pitäisi painottaakin enemmän sellaisia niin kuin sitä vahvaa yleissivistystä ja sitä tietynlaista niin pohjaa oppia uutta. Eli puhutaan toisaalta aika perusasioista, puhutaan siitä monipuolisesta lukutaidosta, matematiikasta, luonnontieteistä, kielistä, laajasta yleissivistyksestä, jonka pohjalle myöhempää uuden oppimista voi niin kuin kerrostaa ja rakentaa. Et ehkä sellainen niin kuin täsmäkouluttaminen tai sellainen kovin niin kuin tarkkarajainen, että suoraan ammattiin valmistaminen ei enää ole niin kuin samalla tavalla realistista tai se ei tuota sellaista osaamista, mitä tulevaisuuden työelämä kaipaa, vaan tulevaisuuden työelämä kaipaa niin kuin laajaa monipuolista osaamista ja kykyä oppia omaksua uutta. Tämä on erittäin hyvältä kuulostava vastaus, koska tätä me itsekin ollaan mietitty ja tullaan varmaan ottaa esille näitä teemoja. Sitten mietin, että yksi teema näissä korkeakouluuudistuksissa on ollut se, että yritetään saada tai pyritään saamaan opiskelijoita nopeammin ulos, näin helposti sanottuna. Ja yhtenä ongelmana, mitä mainikin, tämä on ollut täys anekdootti, täys omakohtainen, mutta mitä opiskelijoiden kanssa puhuessa on tullut esille, on se, että on vaan se fakta, että jos nuori joutuu 19-vuotiaana päättämään pääaineensa, joka on kuitenkin aika iso tulevaisuuden implikoija omalla tavallaan, niin onko se yksi osa syy siihen, että nuoret viivyttää omaa opiskeluaan, vaihtaa linjaa? Pidätkö se tätä yhtenä? Esimerkiksi USA:ssa on tämä college-systeemi, missä ihmiset saa, Bengt Holmström itse asiassa mainitsi tästä, puhuttiin siitä, että nuoret saa mennä sinne pariksi vuodeksi vähän ns. Katsomaan, mikä on siinä iässä, ja just tämmöistä niin kuin aktiivisesti katsomaan, ei välttämättä ottaa välivuotta, mennä Balille puoleksi vuodeksi juomaan pina coladaa ja miettimään jotain ihan muita asioita, vaan niin kuin aktiivisesti oppimaan, aktiivisesti katsomaan, tutkimaan niitä omia mielenkiinnon kohteitansa ja sillä tavalla kartoittamaan sitä, että mitä haluaa tehdä tulevaisuudellaan. Niin no ehkä meidän pitäisikin pikkuhiljaa pois oppia sellaisesta ajatuksesta, että ihminen voisi niin kuin nuorena tai vanhempanakaan tietää varmasti, mikä hänestä tulee isona. Niin. Et kun ammatteja kuolee ja uusia syntyy, tehtäviä ja samoin niin kuin moni luo uusia töitä niin kuin itselleen ja niin edelleen, että et ehkä enemmänkin olisi oleellista niin kuin kannustaa yleisesti opiskelemaan ja sitten antaa siinä mielessä tietyllä tavalla niin kuin myöskin sitten sen niin kuin osaamisen ja elämän viedä eteenpäin. Että, toisaalta mitä se tarkoittaa esimerkiksi korkeakoulujen tasolla, niin kyllä paljon puhutaan siitä, että laajemmista kandiohjelmista ja sellaista niin kuin erikoistumisen pääainevalinnan siirtymisestä vasta sinne niin kuin opintojen aikana tapahtuvaksi ja niin edelleen, että meillä on ehkä aikaisemmin ollut liian kapeita ne niin kuin slotit, mitä valitaan. Että kyllä korkeakoulut, esimerkiksi Helsingin yliopisto on tehnyt isoja uudistuksia sisäänottojärjestelmänsä niin, että on pääaineita vähennetty, on tehty niin kuin laaja-alaisempia sisäänottoja ja sitten siellä ikään kuin sisällä vasta sitten korkeakoulun sisällä erikoistutaan ja näin. Että se on niin kuin hyvä kehityssuunta ja ehkä myöskin ajattelen niin, että nuoria pitäisi kannustaa tai tukea siinä valinnoissaan siinä merkityksessä, että sen epävarmuuden kanssa, mikä tulevaisuuden työelämään liittyy, niin opitaan elämään. Että se on kiinteä osa tulevaisuuden työelämää. Kyllä. Ja siihen on varmaan vaikea kouluttaa, koska tämmöistä ei ole ollut ennen, tämmöistä epävarmuutta. Niin. Kyllä, tai sitä on aina, tai sitä on ollut useita kertoja oikeastaan murroksissa jo, mutta se tuntuu, että se niin kuin jotenkin korostuu nyt, kun se on kaikkien saatavilla ja sitä uutisoidaan tietyllä tapaa ja tekoäly ja robotit vie kaikki työt. Ja niistä alkaa tuntua, että se on koulussa tällä hetkellä. Että robotit vie työt, mutta jotenkin se vaikuttaa sitä, että tämä on se kerta, missä oikeasti tapahtuu. Ja se kaikissa sukupolvissa on tuntunut just siltä, mutta sitten meidän sukupolvissa esimerkiksi puhutaan, että me ollaan niin kuin se väliinputoja sukupolvi, että me just jäätiin siihen, niin kuin, että me ei ymmärrä teknologiasta tarpeeksi. Ja me ei ole kuitenkin niin kuin päässyt tarpeeksi pitkälle niin työelämässä. Jos, niin, piti kysyä vielä yksi juttu. Saako tähän vielä kommentoida? Minusta niin aikuisilla on iso vastuu siitä, että miten nuorille puhutaan tulevaisuudesta. Ja tällä hetkellä liikaa välitetään sellaista kuvaa niin kuin nuorille tulevaisuudesta, että kaikki on niin kuin epävarmaa ja kurjistuvaa. Kun samaan aikaan niin kuin tosiasiassa työtehtävät moninaistuu, työurat muuttuu mielenkiintoisimmiksi. Maailmassa on enemmän mahdollisuuksia kuin koskaan, toimitaan globaalissa ympäristössä.
Meillä on myös rakennettu niin koulutusjärjestelmään kuin suomalaista hyvinvointiyhteiskuntaa sille ajatukselle, että on toisia, kolmansia ja niin edelleen mahdollisuuksia. Että voi aina opiskella lisää ja voi suuntautua uudelleen. Et ehkä niin, enemminkin niin, tulisi jo vähän nuoremmasta lähtien niin kannustaa sen tyyppiseen rohkeisiin valintoihin ja eteenpäin menemiseen, eikä niitä niin kuin, ikään kuin vääriä valintoja oikeastaan olekaan. Et kun opiskelee, niin aina oppii uutta ja voi laaja-alastaa omaa niin kuin, maailmankuvaa, avata, kasvattaa näköaloja. Mm. Meillä on lukio-uudistus parhaillaan työn alla ja se on hyväksytty siis eduskunnassa. Ja siinä yksi keskeinen uusi ajatus liittyy siihen, että pyritään jo niin kuin avaamaan lukiolaisille sitä korkeakoulua, että tehdään näitä korkeakoulukurkistuksia, taata jokaiselle lukiolaiselle mahdollisuus tehdä joitain korkea-asteen kursseja tai oppisisältöjä, pieniä kurkistuksia, jotta voisi sitä omaa niin kuin tulevaisuuden suuntaansa kirkastaa. Ja sitten lisäksi lukioon on tulossa lisää henkilökohtaista opinto-ohjausta, että semmoista niin kuin vierellä kulkemista ja aikuisten tukea. Mutta mä luulen, että tämä niin kuin enemmänkin vaatisi sen tyyppistä koulutusjärjestelmän kasvattajan roolia sieltä ihan peruskoulusta ja jo varhaiskasvatuksesta lähtien, että vahvistetaan nuorten uskoa omiin vahvuuksiin ja kykyyn oppia uutta. Niin. Niin kuin työelämä vaatii. Että se ei näyttäydy se työelämä pelottavana, vaan että omia taitoja ja osaamista kasvattamalla siellä kyllä pärjää. Joo, koska isota taustatekijänä, kun tulee näihin opinto- tai koulutusasioihin, on kulttuuri tosi yleensä. Mm. Että minkälainen kulttuuri. Varmaan Suomessakin on tosi vahva oppimisen kulttuuri ihan jo nuoresta lähtien järjestelmästä riippumatta. Että voihan se järjestelmä rakentaa tietynlaiseksi, mutta jos ilmapiiri on semmoinen, että kouluttautuminen ei nähdä hyvänä asiana, niin eihän se tapahdu tyhjästä, vaan jos järjestetään hyvin. Ja sama just tässä tulevaisuudesta. Musta tuntuu, että monella nuorella on juuri tämän epävarmuuden takia, ja siihen jos vielä lisätään tämä sosiaalinen media nykyään, ja tämä paine, mikä tulee sitä kautta, että kaikilta ihmisiltä vaaditaan niin kuin tietynlaista niin kuin ylimenestystä tosi aikaisin, tosi heti, pitää heti tietää oma niin kuin linjansa, ja pitää heti olla hyvä siinä. Että ei painoteta tätä niin kuin oppimisen kulttuuria, ei painoteta tätä, tai nuoret ei painota toisilleen tätä oppimisen kulttuuria, tätä niin kuin polkua, mitä joudutaan käymään läpi, tämä pitkäjänteinen, epäonnistumisia täynnä oleva kehittymisen polku, joka välttämättä aina johda sinne, minne alun perin luultiin, että se johtaisi. Jep. Tavallaan jos me tarvitaan lisää joustavuutta siihen niin kuin meidän järjestelmään ylipäätänsä ja saataisiin niin kuin ihmiset nopeammin kokeilemaan ja innostumaan, niin voitaisiinko me tehdä jonkinlainen tämmöinen mini-MBA-malli, jossa sä haet korkeakouluun, saat vuoden tai kaksi maksimissa, opiskelet, sitten menet työelämään vuoden tai kaksi. Sitten voit palata, jos tämä muuttuva ympäristö on niin vahva ja niin nopeatempoinen, niin eikö tässä olisi enemmän järkeä, että meillä olisi tämmöinen niin kuin vahvempi kierto, jossa voitaisiin opiskella, tehdä työtä välillä ja sitten taas mennä takaisin opiskelemaan ja päivittää meidän taitoja jatkuvasti, jos meidän hypoteesi on se, että tämä oikeasti muuttuu niin nopeasti, jolloin me poistettaisiin tietynlainen rakennetyöttömyys siitä erikoistumisesta. No joo, jos ajattelee sitä, että miltä se tulevaisuuden niin kuin osaamisen polku voisi näyttää, niin tavoite on se, että koko ikäluokka tulevaisuudessa suorittaisi vähintään toisen asteen tutkinnon, koska tällä hetkellä jo nähdään, että pelkän peruskoulun varassa olevien työllisyysaste on siellä 43% kieppeillä. Se oli ennen tätä korkeasuhdannetta 2015. Eli vähintään se toisen asteen tutkinto on oikeastaan minimivaatimus tulevaisuuden työelämään. Ja tavoitteeksi on asetettu, että vuoteen 2030 mennessä vähintään puolet ikäluokasta suorittaisi korkeakoulututkinnon. Tällä hetkellä ollaan 41% ikäluokasta. Ja tämä on ikään kuin se ennen työuraa olevien niin kuin koulutuspolkujen osalta se visio ja suunnitelma. Mutta sitten jatkoa siitä eteenpäin, niin puhutaan tästä jatkuvasta oppimisesta, eli siitä, että meillä on jokaisella aivan niin kuin työtehtävästä riippumatta tarve tulevaisuudessa hankkia niin kuin uutta osaamista, oppia uutta. Ja monestihan se tapahtuu luontevasti työn ohessa, että siinä jatkuvasti uutta oppien joka päivä, mutta sen lisäksi tarvitaan myöskin niinku ihan systemaattista osaamisen kehittämistä. Ja tällä hetkellä suunnitellaan niinku erilaisia ratkaisuja, jotka voisi tuoda sitä tarjontaa, että olisi tarjolla moduuleja ja lyhyitä koulutusjaksoja, joita voisi suorittaa työn ohessa, palata ikään kuin sinne korkeakouluun takaisin ja sitten taas jälleen työelämään. Et tällä hetkellä meidän täydennys ja aikuiskoulutus on
liikaa painottunut kriisitilanteisiin, esimerkiksi YT-neuvottelujen jälkeen työttömyysjakso ja sitten uudelleen kouluttautumalla takaisin työelämään. Tulevaisuudessa tämän pitäisi olla paljon niin kuin ennakoivempi tämän järjestelmän. Ja ehkä sellainen seuraavan hallituskauden suuri visio voisi olla se, että meillä Suomessa tarvitaan niin kuin digitaalinen ekosysteemi, joka myöskin ehdottaa ja rakentaa niitä työuran aikaisia koulutuspolkuja ihmisille. Mm. Kun nähdään ja pystytään jo aavistelemaan, että työpaikkoja katoaa ja uutta osaamista tarvitaan, niin että ihmiselle niin kuin tulisi sellaista syötettä, että sinun kannattaisi varmaan opiskella tätä. Niin. Tällä hetkellähän se ongelma on vähän näin, että meidän pitää olla aikamoinen koulutusjärjestelmän tuntija, että sieltä tarjonnasta löytää itselle sopivan. Et tulevaisuudessa sen ehkä pitäisi olla enemmän tekoälyä ja muita niin kuin teknologisia ratkaisujakin hyödyntäen enemmän niin kuin syötettä tuottava, niin kuin ideoita tuottava järjestelmä, että kannattaisi opiskella tämä ja ehkä sopisiko tähän elämäntilanteeseen tämän tyyppinen koulutus ja niin edelleen. Ja sitten tietenkin iso kysymys on se, että miten tämä järjestelmä rakennetaan ja rahoitetaan, että meille tullaan tarvitsemaan sitä keskustelua siitä, että kenelle jatkuvan oppimisen rahoitus kuuluu, että julkisella sektorilla tulee taatusti olemaan siinä merkittävää roolia ja tähän kytkeytyy sosiaaliturvauudistusta ja niin edelleen. Mutta sitten myöskin yksilön oma vastuu ja toisaalta työnantaja vastuu. Kyllä. Se on yksi asia, mitä me ollaan varmaan aika hyvin tajuttu tässä Vili podcastien aikana. Ollaan juteltu niin monelle eri taholle ja ymmärtää, että kaikki nämä on etenkin julkisen sektorin eri osa-alueet on niin kytköksissä toisiinsa, etenkin tämän rahoituksen kautta. Kyllä. Ja mitä näitä päätöksiä ei voi tehdä missään tyhjössä? Ei, ja se nopeus ja sen nopeuksen vaatiminen, niin se ei ole niin helppoa. Bengt Holmströmkin vähän. Niin. Meille siitä osoitti sormella, että ei se noin vaan niin tehdä, eikä siellä niin kuin, kärsimättömiä. Niin, että niin kuin ei vuodessa vaan uudisteta kaikkea, että se on niin pikku vastuu myös, ja niin kuin, siellä on veronmaksajan rahat takana ja näin poispäin. Miten paljon ylipäänsä ollaan puhuttu siitä, mitä tekoäly saattaa tehdä koulutukselle? Varmaan siitä käydään paljon keskustelua, mutta sehän voi parhaassa, tai en tiedä, onko se parhaassa paras vai ei, mutta jossain tapauksessa niin se pystyy uudistamaan aika radikaalistikin niin kuin yksilön oppimisen, jolloin ainakin semmoisessa tilanteessa niin nähdään, että se koko järjestelmä voisi olla aika lailla erilainen. Minkälaisia keskusteluita tästä käydään tällä hetkellä ylipäätänsä? Ajattelisin, että kahta kautta, niin jos puhutaan miten tekoäly muuttaa koulutusjärjestelmää, niin sitä perustaa ja pohjaa ja sitä niin laaja-alaisen yleissivistyksen ja perustaitojen, tietojen tarvetta se ei sinällään niin poista eikä muuta. Mutta sitten se, mitä tekoälykehitys ja teknologinen kehitys voi tuoda lisää, niin se esimerkiksi mahdollistaa sen, että kun lapset ja nuoret, kuka tahansa meistä, niin kun taustat on ihan moninaistuvat, niin tekoälyn ja muun teknologian avulla voidaan niin kun rakentaa paljon yksilöllisempiä koulutuspolkuja ja jatkumoja ja saada niin kun hyödynnettyä nämä teknologian tuomat uudet mahdollisuudet. Et sehän on aivan rajaton se potentiaali kehittää koulutusjärjestelmää, mutta tietysti niin kuin kuitenkin mikään kuin sellaisella tietyllä maltilla, että niin koulutusjärjestelmällä on niin paljon erilaisia tehtäviä. Jos ajatellaan vaikka pieniä lapsia peruskoulussa tai varhaiskasvatuksessa, niin ihan yhtä paljon kuin sitä oppimista, niin se on myöskin kasvatustehtävää ja yhteisöön kasvamista ja niin edelleen. Ja tämä on se argumentti, mikä aina esitetään. Kyllä. Tavallaan kun puhutaan siitä, että tekoäly tulee ja sitten meillä on tämmöinen oma softa ja ollaan kotona ja opitaan niin kahdessa tunnissa se, mihin olisi mennyt viikko, koska se pystytään optimoimaan sun omien aivois mukaan ja näin poispäin. Se on hieno skenaario. Sitten kaikki sanoo, että, joo, että minne pistetään lapset niin kuin päivisin. Mm. Ja sehän ei ole kuitenkaan niin kuin argumentti koulutusjärjestelmän tai keskitetyn koulutusjärjestelmän puolesta. Se on vaan niin kuin se hahmotelma, että me tarvitaan tämmöinen paikka, minne viedä lapset. Niin, ja tämmöinen paikka on varmaan tosi hyödyllinen, etenkin tulevaisuudessa, kun palataan puhumaan siitä, että mihin näitä resursseja tai näitä oppimisresursseja voidaan käyttää. Esimerkiksi tätä on teorisoitu paljon, että koulutusjärjestelmän varhaiskoulutuksen yhdeksi tehtäväksi voisi tulla tämmöinen niin kuin ihmisten kanssa toimiminen. Miten opitaan olemaan ihmisten kanssa? Miten opitaan käsittelemään ihmisiä, jotka tulee eri kulttuureista esimerkiksi, tai niin käsittelemään hyvä. Väärä sana, mutta niin, siis niin tekisi tosi hyvää. Niin kuin, miten opitaan keskustelemaan ihmisen kanssa, joka on eri mieltä sun kanssa jostain asiasta? Miten opitaan, yksi juttu, mitä mä olisin halunnut oppia, miten ilmoitetaan verot?
Ja siis tämmöinen tietynlainen, että mitä opetaan elämään, niin siis nämä niin. elämän kannalta tärkeät taidot, että ei kukaan niin kuin koulussa kertonut, miten veroilmoitus tehdään tai yritys perustetaan tai niin tämmöisiä niin kuin oikeasti aika konkreettisia isoja asioita, jotka olisi ihan kiva tietää. Niin, etenkin tulevaisuudessa, missä yrittäjyys varmaan tulee olemaan paljon isommassa roolissa, että tämmöinen omalatteinen luot. Jos mä ajattelen vaikka varhaiskasvatusta ja päiväkoteja, jotka tuli niin kuin sieltä ihan muodostaa sen koulutusjärjestelmän niin kuin ensimmäisen askeleen. Niin mitä siellä opitaan? Niin siellä opitaan kaveritaitoja, sitä, että toimitaan yhdessä, ketään ei jätetä ulkopuolelle. Siellä opitaan elämän ensimmäisiä perustaitoja, semmoista tietynlaista luottamusta ja vuorovaikutusta toisiin ihmisiin ja niin edelleen. Sitten kun tullaan peruskouluun, niin ihan sama, että siellä toisaalta opitaan paljon, valtava niin kuin oppimiskäyrä ensimmäisillä luokilla heti niin kuin perusasioista lukemaan, kirjoittamaan, laskemaan niin edelleen, mutta ihan yhtä paljon peruskoulun todella tärkeä ja arvokas tehtävä niin tänään kuin tulevaisuudessakin on se, että siellä erilaisista taustoista tulevat lapset kohtaa. Ja se on niin kuin samalla oppimista, mutta myös kasvattamista, että niin kuin yhdessä perheiden ja kotien kanssa. Että niin kuin näitä perustehtäviä jollain tavalla ehkä pitäisi enemmän arvostaa ihan sitä niin kuin perustehtävää. Sitten toisaalta myös esimerkiksi sitä, että mikä on oppimisen niin kuin ensimmäisiä edellytyksiä on se, että on hyvä olla, että on niin kuin hyvinvointi kohdallaan. Että musta sanotaan, että vain hyvinvoiva lapsi oppii. Että ehkä niin kuin monesti ehkä romantisoidaan tai rakennetaan niin kuin sellaisia vähän turhankin korkealentoisia kuvia siitä, että miten tulevaisuudessa niin kuin se tieto vaan kulkee päähän teknologian avulla. Että enemmänkin pitäisi ottaa siitä teknologiasta se niin kuin hyöty irti, mitä on otettavissa, mutta ei kuitenkaan unohtaa sitä niin kuin ihan perusasioita, jotka on koulutuksen tehtäviä nyt ja tulevaisuudessa. Niin, koska jollain tavalla tuntuu kuitenkin siltä, että on tärkeää, että ihminen pitää kuitenkin tämän herruuden kaikista näistä koneista loppujen lopuksi, ettei aleta niin kuin tämmöiseksi niin kuin roboteiden orjiksi. Mutta onko se keskitetty koulutusjärjestelmä tulevaisuus? Se ei hirveän uusi asia kuitenkaan ole. Aina jotenkin tuntuu, että unohdetaan, että olemassa olevat keskuspankkijärjestelmät ja poliittiset järjestelmät tai koulutusjärjestelmät, niin moni niistä on aika niin kuin nuoria keksintöjä kuitenkin vielä. Että jos mennään niin kuin oikeasti vähän pidemmälle tulevaisuuteen, niin mikä se vaihtoehto niin, mikä se voisi olla? Olisi, että ajattelen niin, että suomalainen niin kuin perusta on kunnossa. Että meillä on koko ikäluokan kattava, vahva perusopetus. Nyt kehitetään parhaillaan sitä varhaiskasvatusta niin, että sekin tulevaisuudessa olisi koko ikäluokalle sen lapsen oikeus ja tasaisi niitä kotitaustaeroja, jotka moninaistuu. Että täytyy muistaa, että nyt jo nähdään se, että meillä peruskouluun tullaan hyvin monenlaisista niin kuin erilaistuvista lähtökohdista. Esimerkiksi pelkästään pääkaupunkiseudulla Helsingissä jo ihan merkittävä osuus, onko tällä hetkellä noin viidennes lapsista perusopetuksessa maahanmuuttajataustaisia. Ja siihen tulee tietysti sit se haaste myös, että pitää pystyä huolehtimaan sit kielenopetuksen kehityksestä ja kielen kehityksestä, mikä on sit taas edellytys ehkä niille haastavammille opinnoille myöhemmin ja niin edelleen. Että suomalainen peruskoulujärjestelmä tuottaa loistavia tuloksia, me voidaan olla siihen ylpeitä, niin kuin sanoin, mutta sen jatkuva kehittäminen on edellytys sille, että voidaan olla maailman parhaita myöskin tulevaisuudessa. Mitkä on sun mielestä tällä hetkellä isommat esteet sen kehittämisellä? No, tai haasteet, ehkä parempi. Niin, joo. Ehkä sellainen tietynlainen niin kuin varovaisuus voi olla hyväkin asia, mutta siinä voi olla myös se, että jos sitten ikään kuin sen takia jää jotain huomaamatta tai niin. kehittämättä sitä järjestelmää, mutta kyllä suomalaista tällä hetkellä myös opettajan koulutusta on uudistettu tällä hallituskaudella yliopistovetoisesti, yliopistoissa vahvasti niin kuin tulevaisuuden haasteet, mun mielestä ihan oikein tunnistaen, että siellä niin kuin nähdään ne haasteet, mitä tulee vastaan. Ja ehkä sitten tietynlaista niin kuin ulkopuolisen maailman tietynlaista niin kuin kärsivällisyyttä myöskin peräänkuuluttaisin siinä, että just kun se koulutusjärjestelmän niin kuin tärkeä tehtävä on niissä perusasioissa tuottaa sitä sellaista pohjaa, osaamista, kyvykkyyttä, minkä pohjalla luoda sitä uutta osaamista. Että
meidän maailman parhaat opettajat suoriutuu tehtävästä erinomaisesti. Joo. Niin, nyt historiallisesti on ollut semmoinen pieni kulttuurillinen jakautuminen akateemisen maailman ja ns. Muun maailman välillä, joka voi olla, että tämä kuilu jollain tavalla joutuu katoamaan. Ainakin jos lukee niin kuin akateemisen instituution historiaa, niin siinä iso osa näkee sen, että tämä on vähän elänyt omaa elämäänsä, saanut elää niin kuin mennä omilla ehdoillaan. Ja se ei välttämättä tule olemaan niin enää tulevaisuudessa. En tiedä, puhunko nyt ihan paltureita tässä, mä en tiedä, mistä mä puhun enää. Mutta niin kuin tämä erotus on ihan tosiasia. Tämä ero on ihan tosiasia. Ja se välttämättä ei ole niin hyödyllinen, jos katsoo koko yhteiskuntaa. Niin, tai sitten voisi ajatella niinkin, että ehkä mä niin kuin, että meille pitää olla niin kuin kärsivällisyyttä nähdä nämä niin kuin erilaiset tehtävät. Että esimerkiksi meidän suomalainen yhteiskunta tarvitsee, ja koko maailma globaalisti tarvitsee niin kuin vahvaa perustutkimusta, joiden aikasyklit on helposti kymmenissäkin niin vuosissa. Mutta sitten toisaalta vastaavasti esimerkiksi tarvitaan sen tyyppistä innovaatiorahoitusta, mitä nyt on viimeisimmässä budjettiriihessä lisättykin, mikä sitten taas on enemmän ehkä soveltava rooli ja sille nopeampia vaikutuksia tavoitellaan ja niin edelleen. Että ehkä niin kuin pitää jollain tavalla olla tätä kaikkea, että meillä pitää olla sitä pitkäjänteisyyttä, meillä pitää tehdä sellaista tutkimusta, joka ei niin kuin tähtää mihinkään nopeaan hyödynnettävyyteen tai kaupallistamiseen, vaan että enemmänkin niin kuin tuottaa sellaista perustutkimusta, tietoa, uutta, josta meillä ei ole ollut aikaisemmin mitään käsitystäkään. Mikä on tosi vaikeaa. Niin, se niin kuin, enemmän ehkä usein huomaa sellaisen tietynlaisen myöskin vaikeuden eri toimijoiden välillä niin kuin löytää yhteistä kieltä tai päästä niin kuin ymmärtää toisten maailmoja. Niin. Että sellaista vastakkainasettelua en kaipaisi enempää, että puhutaan niin kuin, että poliitikot, niin tiede, korkeakoulutus, elinkeinoelämä, että kaikilla on vähän niin kuin erilainen katsantokanta tähän maailmaan, pyritään niin kuin erilaisella aikasyklillä ratkaiseen ongelmia, mutta et enemmän ehkä sellaista vuorovaikutusta ja niin kuin halua ymmärtää nimenomaan, toistemme niin kuin logiikkaa. Vaikka kaikki lähtökohtaisesti haluaa samoja asioita kuin niin, tätä on niin, ja tämä on asia, mitä monet tosi unohtaa, tai tämä on niin kuin isoin ongelma ehkä monissa julkisissa keskusteluissa on se, että puhutaan niistä niin kuin, jos käsitetään argumenttia puuna, että se on se puun runko, joka on se, niin kuin se perusta, ne fundamentaaliset ajatukset, ne arvot, ne maalit, joita halutaan joihin halutaan päästä, mutta ei keskitytä niihin, vaan keskitytään niihin yksittäisiin asioihin, jotka voi olla monen eri tämmöisen päätelmän tulos, niin ollaan niin erillään, kun aloitetaan se keskustelu, että on mahdotonta löytää sitä yhteistä tietä, jos ei edes yritetä, mitä monesti on huomaa, että ei edes yritetäkään. Huomaa, että nyt paljon puhutaan siitä tahallisesta väärinymmärtämisestä tai siitä niin kuin ohipuhumisesta ja niin edelleen. Että tässä monimutkaistuvassa maailmassa olisi ihan tärkeää jokaisen meistä opetella ja oppia ja haluta niin kuin ymmärtää aivan eri tavalla ajattelevia ihmisiä. Ja se ei ole ihan helppoa eduskuntakeskustelussakaan niin kuin on nähty, mutta sitä vaaditaan niin kuin niitä taitoja entistä enemmän yhteiskunnan kehittämisessä, että kyetään niin kuin ymmärtämään erilaista lähestymiskulmaa ja myöskin hyvinkin eri tavalla ajattelevia ihmisiä. Kyllä, se on tosi tärkeää. Yksi juttu, pakko kysyä, yksi monista asioista, jotka mua häiritsee, pitkä lista. semmoinen asia vaan, että ollaan koulussa ja se tarve mitata kaikkia niin kuin samalla skaalalla jo ykkösluokassa saakka. Sulla oli tosi hyvä esimerkki tässä ennen kuin mä en tiedä, mikä mun Suomen kaupunki. Niin, ja esimerkiksi siis tavallaan se, että no jos oli tavallaan se, että miksi me opitaan niin paljon ulkoa asioita, että miksi me kysytään, mikä on Suomen pääkaupunki, voitaisiin kysyä, mikä on Suomen tärkein kaupunki, ja voitaisiin sen jälkeen miettiä, miten hyvin joku argumentoi, miten luovasti. Mutta se ongelma on sitten, mitä sä arvostelet sitä, josta mä haluaisin päästä siihen, että miksi meidän pitää arvostella kaikkia, joo, meidän pitää pystyä vertaa ihmisiä, vai pitääkö? Ja tavallaan, eikö tämä nyt luo osittain myös sitä, että jos sä niin kun, ihmiset kehittyy eri tahdissa, se on niin kun selvää. Ja joku on 3.-4. luokalla, ei pärjää yhtä hyvin kuin, niin kuin oman ikäluokkansa niin kuin parhaimmisto, niin voiko se johtaa siihen, että sä niin kuin tavallaan jäät vähän siihen junaan? Että sä niin kuin ajattelet, että okei, että mä en ole hyvä matikassa, koska mä vedin nyt 6 ja mun kaverit vetää 10 ja mä en ikinä ollut tehdä matikkaa. Ja se voi olla, että sä oot kuinka hyvä siinä tahansa, mutta tavallaan se
sä et mene siihen muottiin, joka sulle annetaan, ja se, että ei voi niinku arvostella niinku kalaa siinä, miten hyvin se kiipee puuhun tavallaan. Et mm. Ihmiset on niin erilaisia. Ja tämä on Ruotsissa käsittääkseni niinku osittain niinku poistunut. Mä en tiedä sen tarkemmin, mutta tässä puhutaan, että siellä ei saa niinku samalla tavalla arvosanoja. Mikä on se motivaatio tämän niinku takana, että tätä tehdään? No, kyllähän tietysti perusopetuksessa on se lähtökohta, että halutaan, että kaikki saavuttaisi ne keskeiset tavoitteet, joita on asetettu suomalaiselle perusopetukselle, jotta sitten voisi elämässä ja myöhemmin opinnoissa pärjätä, saada hyvät lähtökohdat niin kuin taustasta riippumatta. Ehkä pakko kommentoida sitä, että usein niin kuin hyvin monen meistä ikään kuin koulua koskevat mielipiteet on sieltä omilta kouluajoilta. Ja itse asiassa hyvä kysymys onkin se, että koska viimeksi on käynyt tämän päivän koulussa. Todellakin. Koska hyllättää jokaisen, joka käy tämän päivän peruskoulussa, että miten niin kuin hienoa työtä siellä tehdään ja miten eri tavalla kuin vaikka silloin, kun itse oli koululainen. Ihan varmasti. En väitä, että mä olisin hirveän tietoinen. Tämä osittain lähtee siitä, mitä on itse nähnyt. Se on selvä asia. Juuri näin, että tavallaan se... Meillä on siinä mielessä Suomessa niin kuin aivan ainutlaatuisen hieno tilanne, että mikä tahansa maailman maa vaihtaisi koska tahansa päikseen meidän opettajat. Että meidän opettajat on maailman parhaita, ne on korkeasti koulutettuja ammattilaisia ja me edelleen ollaan tilanteessa, jossa meidän ikäluokan parhaimmat hakeutuu niin kuin opettajan koulutukseen ja sinne on vaikea päästä ja niin edelleen. Että meillä on todella hyvät lähtökohdat. No sitten siitä perusopetuksen arvioinnistahan käydään niin kuin perustellusti joka hetki keskustelua. Ja nyt se viimeisimmässä opetussuunnitelman uudistuksessa on entistä enemmän huomiota käännetty siihen oppimisen niin kuin motivaatioon. Et mikä on se tapa, miten saada se sisäinen motivaatio niin kuin syttymään. Koska juuri niin kuin tässä keskustelussa on aiemminkin havaittu, että sillä niin kuin ulkoa oppimisen tai sellaisen... knoppitiedon oppiminen ei ikään kuin enää tulevaisuudessa työelämässä riitä tai kanna, kun vaaditaan niin kuin ajattelun taitoja ja kykyä itse soveltaa ja niin kuin kehittää ja niin edelleen. Niin silloin se, että löytyy sellainen, kun jokaisen lapselle syttyy sellainen niin kuin lamppu tavallaan sitä, että mitkä ne omat vahvuudet ja oma motivaatio uuden oppimiseen on. Mutta totta kai tässä on niin kuin valtavat haasteet, koska lapset on erilaisia, tulee erilaisista taustoista. Ja jokaisen kohdalla pitäisi pystyä ne perusasiat saavuttamaan. Tällä hetkellä esimerkiksi yksi peruskoulun huoli ja ongelma on se, että meillä 11% läpäisee peruskoulun ilman saavuttamatta sellaista monipuolista lukutaitoa, jolla pärjäisi toisella asteella ja elämässä. Joo, ja se ongelma vaan, että se ei voi tulla liian nopeasti. Sä et voi rajata niin kuin vitosluokkalaisille vielä, että sä oot hyvä tässä ja sä oot hyvä tässä ja sä et enää voi olla hyvä tässä. Ei se ole koulun tehtävä sitä myöskään niin kuin kertoa ei, tuohon sävyyn, vaan että enemmänkin niin kuin epäsuorasti löytää kuitenkin lapsille ja nuorille niitä... Niin kuin sellaista omaa niin kuin kiinnostuksen kohdetta ja motivaatiota ja tietenkin laaja-alaisesti opiskella eri aineita. Et vaikkapa lukio-uudistuksen yhteydessä puhuttiin siitä, että me haluamme nimenomaan kehittää lukio niin, että siellä opiskellaan kaikkia aineita monipuolisesti, eikä mennä liian kapeasti johonkin putkeen, joka johtaa korkea-asteelle. Just niin. Koska se toinen ääripää on sellainen ajatus, mikä kauhistaa mua. Enemmän kuin mikään muu, että kaikki lapset saa tsempparipalkinnon, niin ihan sama mitä ne tekee. Joo, mä en näitäkään niin käsittykö väärin sekään, jos se ratkaisu. Joo, mä en katsonut sua sen takia, että sä väittäisit näin. Mutta niin. Mut toki siinä on puolensa ja puolensa. Niin. Me voitaisiin jatkaa ikuisesti, mutta mä luulen, että meidän pitää mennä vikaan kysymykseen. Kyllä, niin sulla on vielä kiireitä. Eduskuntakiireitä, vaikka niin, se on kyllä kaikin puolin vähemmän tärkeää kuin podcastin niin me ollaan kysytty kaikilta vieraat sama kysymys loppuun. Se on ollut hirveän yksinkertainen, että mikä on yksi iso unelma tai niin, yksi iso unelma niin kuin maailman tulevaisuudelle tai Suomen tulevaisuudelle ja miksi? Ei mikään ihan pieni kysymys. Ei. Maailman tulevaisuudelle mun haave ja tavoite on se, että jokainen lapsi saisi mahdollisimman hyvät lähtökohdat ja sen takia ajan esimerkiksi todella vahvasti sitä varhaiskasvatusta ja varhaisia vuosia, tasa-arvoisia lähtökohtia, 2-vuotista esiopetusta, koko ikäluokan varhaiskasvatusta, niin kuin hyviä lähtökohtia, perhevapaa-uudistusta ja niin edelleen. Että mä ajattelin, että koska niin kuin ihan tutkimustiedon valossa tiedetään, että esimerkiksi vaikkapa nuorten syrjäytyminen, joka on megaluokan ongelma, juuret juontaa jo varhaisiin vuosiin ja siellä pystyttäisiin tekemään paljon enemmän. Eli sen takia
painopistettä varhaisiin vuosiin ja varhaiskasvatusta kehittämään. Tämä on ollut vastaus, joka viimekin kaudella tuli tosi tosi usein. Se on hyvä, että lapsissa pidetään huolta. Kyllä. Mä tykkään siitä. Kiitos, tämä on ollut tosi mielenkiintoista ja päästään sut jatkaa eduskuntaan. Kiitos paljon. Kiitos. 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 Yes.